Lähtöterminaaliin ovat saapuneet myös elämysmatkailijat Viki ja Reiska. Meidän piti lähteä Amsterdamiin. Viimeinen lento oli lähtenyt 5. No oltais menty sinne. Mä vetää huumeita. No en mä ainakaan mitään huumeita käytä, mutta siis mä haluan lähteä johonkin. Niinku mä haluan vaan mennä johonkin. Tää menee niinku nuorena poikana, että tullaan lentokentälle ja lähdetään tosta johonkin päin. Ei muutkaan tekemistä työttömänä. Mä olisin mielellään lähtenyt vaikka Las Palmasiin. Taimaaseen vähän kuitenkin liian pitkä matka, että lento kestää niin kauan. Lähdettiin poliisia kanssa. Nyt oli jotain isoa äijää. Me lähdetään Aamudamiin. Otetaan jostain joku seuraava lento, millä pääsee johonkin Eurooppaan. Eikö me lähdetään sinne Damiin? Tästä on tullut niin iso lentokenttä Missä tästä Koelema? Helsinki-Vantaastakin, että itse asiassa mä 80-luvulla olin tuolla katolla töissä joskus. Siinä vanhassa terminaalissa. Lähdetään nyt Keijo kysyä sitä matkaa. Sitä mä oon aina ihmetellyt, miksi se kutsuu Voit sä mua Keijoksi. pyyhkiä noin kuolat pois sun puut? Pelkkä lentokentälle tulo ei riitä. Itse lennollekin pitäisi päästä, mutta minne? Ei. Mut mikä takia nämä tekee näistä lentokentistä näin tällaisia, niinku, että tää saa kävellä monta sataa. Se voi oikeesti olla niinku kaikki nämä toimipisteet niin yhä rivis. Niin Helsinki-Vantaan lentokenttä on hyvin suosittu kenttä niin kuin maailmalla, mutta palvelu täällä on erittäin huonoa Lontoosta tai Pariisista tai Hongkongista tai Bangkokista tai mistä taas. Autetaan ihmisiä. Että jos ne kysyy jotain. Amsterdamiin pitää päästä. Amsterdam, hetki vaan katsotaan. Milloin lähtee seuraava? Seuraava lähtö. Huomenna aamuna olisi ensimmäisiä KLM lentää 6.55, Finnair 8.15. KLM lipputoimisto on tämän käytävän päädyssä oikealla. KLM. Onks tää KLM-toimisto enää auki? Tääkin on kiinni. Tääkin on mennyt kiinni. Tämä pitäisi olla Helsinki-Vantaan kansainvälinen lentokenttä. Täällä on kaikki kiinni. On tää hienoa tää Suomessa olla. Pitää yrittää mennä sinne infopisteeseen ja kysyä sieltä neuvoa. Josko ne yrittäis neuvoa. Mä haluaisin kyllä vetää yhden pissätys. Kireydestä puheen ollen. Kyllä, täällä on Ottaa se kalja, että päästään eteenpäin. Ei, kun otetaan vielä toisen. Ei, kun me lähdetään nyt kysyä niitä No käy sä kysyy, mä vedän tässä. Sä lähdet mukaan. Käy nyt röö. Sulla on aikaa käydä röökin. Käy tupakalla. Mä voin hajottaa näitä. Puhelin on tossa latauksessa, niin en mä voi lähteä mihinkään. Ai Taimaalla sit. Taimaalla sit. Jos sä hajotat, niin käy ostaa uuden. 170. Sitä pitää aina odottaa. Oikeesti. Tekee se kas mitä vaan. Aina. Ei oo mikään kiire, ei oo mikään kiire. Nyt me ollaan tää sitten ihmetellä, milloin päästä aamulla. Dami. Asiat päästään. Hauskaa iltaa. Eiks tää oo jo melkein aamu? No, ei vielä. Kello. Se on 9 illalla. 9. Joo. Hyvä meininki. Kello on 9 illalla ja 6.55 lähti se ensimmäinen kone. Niin, tässä on vähän lämmikettä. Mä käyn kysyä se lentolippu. No käy. Venttaa tässä, mä tuun takas. Siellä on kaikki kauniit auringonlaskut ja loppus. Venttaat siinä. No niin.
Oi, meidän pitäisi päästä ensimmäisenä on Dami. Tulis nyt sitten kaksoitavaa on perillä, niin 609 euroa ja 81 senttiä. Voi luoja sen. Ja tää Suomessa on niin hyvä palvelu. Saaks teet mitään kirkkaita? Kirkasta. Niin, siis siinä. Ei valitettavasti saa. Sitten kun mä täytän 12, Sitten. sit mä yritän iskeä sen. Häppi. Hauskaa illan jatkoa. Samoin. Otetaan me nyt yhdet valitukset vielä. Tässä vaiheessa ei jännitä yhtään. Katon ton hinnan, jos siinä olisi palvelu sunnuntaina. Hinta tippuu heti 370 euroa, jos edestakainen hinta per matkustaja. Mut sä et tiedä KLM-hintaa. En valitettavasti, se on kysyttävä heiltä sieltä. Mulle se aukeni niiden toimesta. Veikkaan 6 aamulla. Täytyy se KLM vielä kysyä. No niin, mitäs saitte aikaiseksi? Torstaista sunnuntai 370 per nuppi Finnairin. 370 per monta päivää. Sunnuntai palo. Onko ei Se ne on tiennyt just se ollut. KLM-hintoja vielä? Finnairi sanoi, että ei he voi tietää kilpailija mitään. Ei, toi tietenkin. Se taas Masvalla on rehellinen. No. Sanoi, Finnairi voisi sanoa, että jumala, että sä pääset ton lentoyhtiön paljon halvemmalla. Business on business. Business on business. Me täytyy aamuun venttää. Ei, kyllähän netistähän ne näkee, että jos pitäisi löytää se netti jostain. Maailman matkaajat Viki ja Reiska etsivät yöksi majapaikkaa, jossa lepuuttaa hetki väsyneitä jalkojaan ennen mahdollista lentoa. Tää tulee oikein hyvä fiilis, kun saa kävellä. Tuolla on Täs- Hotel Hill. Tää saa jopa Katso. liikuntaa. Kato, mihin kävelet. Tuolla Hotel Hilton. Kumpaan mennä? Siis, kerro, siis eikö tää ole lentokenttähotelli? Hiltonissa maksaa varmaan pullo olutta 70 euroa. Täällä on hotelli. Niin, mutta täällä on hotelli. Niin. Oikein hyvää iltaa. Viki. Mut kysyttiin hotellihuoneen hinta, niin 108 € 2 hengen huone. Kamala hinta. Saat panna pään tyyny muutamasta tuntia. Aivan kamala. Viki. Viki, tunne sieltä. Mitä me nyt tehdään? No nyt pitäis mennä taas kerros ylöspäin. Mutta voitaisko käydä ottaa tuossa yhdet? Viki ja Reiska siirtyvät nyt seuraavalle tasolle, mutta sitä ennen vielä ehkä hiukan virvokkeita.